Jee, pidä nyt, pidä ylhäällä, saatana! Te viet tänne, koska tässä tein selkäreksta. Tervetuloa takaisin Testidagen pariin. Tänään me tehdään kiirastulassa selkätreeni ja vähän hauiksi. Meillä on Aaro ja Eetu. Tässä mukana, eli treenaillaan kolmisteen. Itse tänään tehnyt jo vatsalaistreenin ja boksingia aamulla. Ja huomenna me itse asiassa lähdetään treenileirille Elmon kanssa. Tai Elmo tulee kuvaamaan, mutta boksingi. 2 päivää, 4 treeniä tulossa. Ja nyt tässä on 2 treeniä tehty keskimäärin päivässä. Niin itse otan pikkusen kevyemmin tänään. Enemmänkin alta näitä 2 herrasmiestä. Reenaamaan, mutta toki jumppaisin itsekin sivussa, mutta ei mitenkään maksimaalisella kuormilla. Ja paljon tehdään samoja juttuja, mitä me tehdään Better by Days, eli Better by Day ihmiset tunnistaa, että hei, mä tiedän, että tää oli hauska juttu. Eli jonkin verran samoja juttuja tehdään, mitä meidän uudessa ryhmävalmennuksessa toteutetaan. Tehdään vähän erilaisia maastavilta kombinaatioita. Käydään pullover-konetta tänään, kulma soutuu, ylätaljaa. Vähän erilaista Facebook-variaatioa ja supersarjaa ja lopuksi vähän hauiksia. Mutta eiköhän siinä pidemmittä puhetta, laitetaan treeni käyntiin ja treenin jälkeen meillä on sitten grilli-ilta taas tässä meillä farmilla koko heimon kerran. Joten treenataan ja sitten grillataan ja syödään. Vähän maastavetoja, eli halutaan jalat, se myös lisää verenkiertoa kivasti, niin tulee myöskin parempi pumppi selälle ja alaselkäkin kestää paremmin sitten sitä kulmasuotua. Sitten avatte lähentäjiä ja asetatte jalat kädet maahan ja nussitte vähän kuin ilo maa tälle näin. Pumppaatte. Pysykää pumppaavassa liikkeessä. Pumppaatte vaan voimalla vaan. Kannatte keho vähän niin painaa sitä. Noin. Hyvä. Sitten jalat suoraksi kädet lattiaan. Pompottakaa siellä muutama toista. Katkaa lisää liikkuvuutta. Se epämiellyttävyys tässä on se tavallaan se avolla-efekti. No, hyvästi. Vittu, toi lentää. Eikö niin, eikö niin? Tosi tehokas. Eikä kauan tarvi ollakaan, se on vaan nopea. Ja se on se selkätreeni tulee mennä ihan eri tavalla perille, kun sä avaat tälle. Ja mitä tässä menee? Me lämmiteltiin jalat koko alakerta käytössä syväkyykkyvenytyksellä. Muutama leveä selkä lämmitelty. 30 sekunnissa, jos sä teet tämän itse omatoimisesti ilman, että sä täytyy opettaa kelkkäri. Sun menee 2-3 minuuttia siihen, sun verenkierto lähtee. Mä uusin sen oman lämmittelyn jälkeen, se että no niin, pumpi, tiedät sä? Ei tunne, että on pikku. Se on ihan niin kuin, tää ihan niin kuin, ihmiset ei tee. Ja sitten ne valittaa, kun ei vittu kehity. No, miksi? Aina mennään suoraan vaan rykimään painoon, että miksi se tapahtuu loukkaantumisiin. Ihan näin yksinkertaisilla jutulla saa tosi paljon avattua. Ja näitä me tehdään itse asiassa Better by Days myöskin tosi paljon. Haluatko sä päästä parempaan fyysiseen kuntoon? Oletko sä valmis tekemään asioita sen eteen? Jos sä vastasit kyllä, niin mun luoma Better by Day -ryhmävalmennushaaste on sun elämään mullistava. Tää ryhmävalmennus tapahtuu erittäin helpon mobiiliaplikaation kautta. Eli tää on erittäin helppokäyttöinen sovellus, jossa me treenataan joka ikinen päivä ja me tehdään joka ikinen päivä jotain meidän oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Me ei välttämättä treenata joka päivä kuntosalilla isolla painolla, koska meidän täytyy myöskin palautua. Mutta toisina päivinä me treenataan kuntosalilla isolla painolla, kasvattaen lihasmassaa, voimantuottoa, ja toisina päivinä me taas tehdään kotona mobilisoivia, kehoa huoltavia ja kehoa palauttavia harjoitteita. Eli joinakin päivinä meillä on palautumispäivä, jolloin me tehdään palauttavaa treenaamista. Kun taas toisina päivinä me tehdään intervalleja sekä kardioharjoitteita parantaaksemme ja kehittääksemme meidän kestävyyskuntoa. Me treenataan siis lihasmassaa, voimantuottoa, rasvan polttoa, liikkuvuutta, kestävyyttä sekä myöskin psyykkisiä harjoitteita, joilla sä voit parantaa sun elämää myöskin salin ulkopuolella. Better by Dayn idea on, että me tehdään joka päivä asioita, jotta me kehitytään joka ikinen päivä. Joka ikinen päivä me halutaan olla edellistä päivää kehittyneempi versio itsestämme. Monella eri tavalla. Niin fyysisellä, psyykkisellä kuin myös henkisellä tasolla. Tervetuloa Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi 30 päivän ajan.
tämä valmennus ja applikaatio maksaa sinulle vain 1 euron päivässä. Elikkä jos sä et ole valmis laittamaan 1 euroa päivässä oman fyysisen, henkisen sekä psyykkisen hyvinvoinnin kehittämisen eteen, niin sitten mä en oikeastaan edes tiedä, mitä sulle kannattaisi kertoa. Tervetuloa meikäläisen ryhmävalmennukseen. Mulla on yli 15 vuoden kokemus. Mä olen entinen kilpakehorakentaja. Mä olen valmentanut 1000 yksilöitä erittäin hyvään fyysiseen kuntoon. Mä haluan antaa tätä mun ammattitaitoa sinulle. Tule mukaan haastamaan itseäsi. Tervetuloa Better by Dayn haasteeseen. Nyt tärkeä huomio. Jos te haluatte kehittää selkätreenissä leveyttä, te haluatte leveämmän selän, te haluatte viedä kyynelpään kylkeen. Eikä kulmasoutuskin, te voitte tehdä tälleen. Nyt se menee leveässä. Nyt jos te vedätte kyynelpäät sivulle, niin epäkkäät aktivoituu. Tyyli vapaa tänään. Eikä nyt me ei mietitä tätä niin paljon. Mä haluan, että ymmärrätte. Ja mitä me tässä tehdään, niin me lähdetään vaan hakemaan sitä kulmaa ja katsoa, miten saatte pidettyä jalat hyvin keskivartaloon. Miten te saatte vaan soudettua. Se on kulmasoutu, eikä kulmaa. Se ei ole pystysoutu tai kohautus. Eli me tullaan tekemään kohautuksia. Me tullaan tekemään tätä kyllä. Me tullaan tekemään tätä liikettä kyllä. Mut nyt me ei haluta tehdä yhtään tämmöistä. Eli me pidetään se, me haetaan vaan sitä liikettä. Jolloin meillä ei tule olemaan kauhean isot painot myöskään, koska me eliminoidaan kaikki muu. Me tullaan käyttämään niitä muita lihaksia myöhemmin, joten nyt on tärkeää kohdistaa tämä liike. Yksi tekee koko ajan. Eli meillä on 3 tekijää, niin me ei voida tavallaan tässä pököttää ja ihmetellä. 8, 9, 10. Hyvä. Yksi juttu ei ole, mitä sä voit tehdä. Sulla on tosi leveä asento. That's fine. Mutta jos haluat enemmän voimaa ja haluat niinku, saada jalat suoraan, niin vähän tälleen. Kantapäät sisälle päin. Okay. Sulla on enemmän tavallaan kapasiteetti käyttää lähentäjiä myöskin, niin sä lukitsee helpommin sun polvia näin. Hyvä. Ota ihan pikkusen karvoin tuote ensi kerralla. Sä voit aina mittaa sen otteen, niin näin karvoin käyttää. Nyt sulla on vaan tällainen. Ota vaan tällainen, että sulla ei enää sormen verran. Niin kuin, just toi voima sulla on hyvä. Niinku suorassa kokonaan. Sä voit vielä alaselkää kyllä kielekaarella. Alkaa se tukemaan. Anna arvoa. Anna mennä. 10 täyteen. Hyvä. Mut tyylejä siis myös monia. Et jos me tehdään jotain raskaat kulmasoutut, ohjelmassa on raskaat kulmasoutut, niin siinä me vähän ehkä liikutaan mukana, jos on muuten. Jos mä nähdään vaikka video, missä mä teen T-kulmasoutu, mulla on 8-20 sinne. Kyllä se on aika ihan wow. Mut siinä on ehkä pointtina se, miltä jarruttaa sitä negatiivista ja se tuntuu siinä repivät. Strategioita on monia, mut se mitä me tänään tehdään, me tullaan tekemään tuota kohautusta, me tullaan tekemään vastavetoa, eli sitä me ei haluta tehdä tässä. Ja me lähdetään ekana, jotta meidän alaselkä, epäkkäät sun muut, pääsee vähän niin kuin huilimaan ennen kuin me taas rastetaan niitä. Eli me tullaan tekemään muita juttuja tässä välissä ja alaselkä ystävällisiä settejä. Kasi, ysi, kymppi, hieno. Se, 8, 9, 10, yes. Haaron tiputaan seuraavaa, otetaan vituset pois. Saat enemmän kulmaa, saat vähemmän kulmaa tänne, koska me tullaan tekemään kohautuksia tuossa vielä. Niin haaron tiputaan vähän painoa. Vaihdetaan 5 kymppeihin. Tehdään silloin yksi sarja. Let's go. 1, voimaa nyt, 2, voimaa nyt, 3, 4, mennään. 5, 6, 7, vedä, 8, 2 vielä.
Ysi viimeinen. Yes. Vähän enemmän kulmaa. Kevyempi paino nyt jaksat kyllä. Kyppetään tää siellä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ysi, mene vielä. 3, 2, 1. Yes, on siinä. Hyvä. Sitten me tehdään nyt pulloverkone. Elikkä me strategioidaan tää nyt kaksi liikkeeksi. Sen takia me saadaan alas sinälle huilia. Täällä on meillä laukasin jalalle. Se nostaa ton tangon tuolta tälleen. Mä yritän asettaa mun kädet mahdollisimman lähelle. Mä vien käsi tänne, koska nyt se ei mene lähelle kylkeä, eikö niin? Elikkä jotta me saadaan kyynärpäät mahdollisimman lähelle kylkeä, aktivoitu se leveätä selkänestä. Mä pidän se käytännössä näin. Ja mä en yleensä pidä tästä kiinni, mä vaan pidän ranteet jopa tässä niin kuin mukana. Elikkä täältä ylös ja pieni hito. Ja nyt huomio, kun te viette tänne alas, älkää viekö sen painetta ranteille, vaan nimenomaan yritetään pitää sen tuolla pehmusteilla. Elikkä helposti sä haluat laittaa käsin kohdallaan tälleen. Älä tee sitä, sun täytyy ajatella ja keskittyä muscle-mind connection. Haette vaan sitä liikennettä. Tää lähtee niin vähän itsestään jopa liikkeelle. Mm. Älä ihmettä, jos on liian kevyt. Yritetään vaan niin jänniä tästä selkäkästä nyt. Jalka. Pane se alas aluksi. Saat sieltä noin. Hyvä. Mä koitan laittaa käsi tälleen. Nyt näin. Ja nyt se on vähän tukeessa. Omillaan. Ja sillä mukaan eteenpäin. Eteenpäin. Ja jännität sen selkäkästä. Noin, just. Nyt sä huomasit sen. Nyt sä huomasit sen. Tule vaan ranteet sieltä rautaa, mutta täällä työnnä ranteella. Ja voimalla sun täytyy työntä saada voimalla sinne, jos sä vähän tunnustelet sen, eli voimalla sinne, boom, ja supistat. Juuri näin. Jees, nyt kokeiltaan. Se voi hengittää. Suulla. Hengitä suulla. Jees. Kevät täyteen. Menee pohjasti. Hyvä. Se mennään. Ja jep. Supistus. Hyvä. Kaksi vielä. Mennään. Supistus. Hyvä. Yksi vielä. Supistus. Jalkatuki. Hyvä. Tällä vaan. Ja painat täällä. Ja sitten kun sä menet eteenpäin ja tapaan tollas, niin tulet ihan pikkusen eteenpäin. Tällainen. Okei. Happee. Ja sieltä. Ja eteenpäin. Noin, eli sitenkin. Juu, vähän eteenpäin. Pikkusen eteenpäin. Yes. Päästä ylös, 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 ylös. Ja siellä eteenpäin. Ja pidä siellä pohjassa. Pidä, paina selkäkäsellä. Pidä. Rauhassa. Kontrolloi, jarruta. Happee. Ja voimalla. Pidä siellä jännitä. Paina sitä. Noin, just näin. Pidä, jännitä tuolla. Hyvä. Aattele vaan kyynelpää kylkeä. Juus näin, hyvä. Sitten menee sitä painoa. Jalka tuki. Tuun ranteella vaan tulet tässä. Et työnnä. Ja täältä työnnät tänne. Joo. Okei? Okay. Ja se mennään. Paino pohjaan asti. Ja mennään. Voimalla. Pieni kiitos. Mennä alas. Jännität siellä. Pidä. Hyvä. Yes. Kaksi vielä. Pidä. Jees, yksi vielä. Hyvä. Se on siinä. Yes. Tää on vaikea laite. Mulki meni pitkän aikaa kokeneempanakin treenaajana saada niin oikeesti kohteeseen ilman, että käytti muuta lihaksia. Pitäkää persittää ihan penkistä takana. Joo. Me ette painatte näin. Vielä menee. Paina. Oh yeah. Pito.
Hyvä. Jep, mennään. Älä mene helppoa sitten. Jep. Pidä. Juus näin, se on siellä. Pidä, paina, purista. Hyvä, jes. Juus näin, lisä vaan. Mene. Jes, sit mennään, jatkuvaa. Paina. Hienoa, jatkuvaa. Aja vaan, paina nyt. Nyt en nössöitä. Nyt alkaa, jes. Paina vaan, paina. Jes, kaksi vielä. Yksi. Paina vaan. Hyvä. Jes. Mä näin, kun sä pelit niitä supistuksia, mä huomasin, että nyt sä napsaatkin oikein niin kohtaan sen. Jalat alas. Laita persen sinne taakkepenkiin noin. Sitten nojat mukana vaan sen. Jes. Ja sitten piilo sen pohjassa. Y-ka-ko. Hieno Aaro. Just näin. Mennään vaan. Y-ka-ko. Hieno. Jes. Yksi, kaksi, kolme. Sitten kaksekkaan enää. Yksi, kaksi. Hieno. Aina mennä vaan. Y-ka. Yksi. Hieno. Jes, on siellä. Arvasin. Purgatori. Oh jaa, Vertalainen. Jes. Huomaa, älkää päästä tuon käsiä löysäksi näin. Niin kun treenaatte, niin pitääkö sä lihaksella? Joo. Elikkä veto. Ja tästä ei palautu sen. Mulla on vielä se kun selkälihaksella. Jos jännittää selkää. Täällä mä pystyn jännittää selkää. Elikkä anna pitääkö sinä lihaksella. Kokeile etu. Mennä taan. Vasta sillä sulla ei kolme tonnetta tuossa. Ja nyt kokeile, onko se parempi kulma? Parempi vaan voitti. Kyllä se menee enemmän ylös. Joo. No niin. Jep. Jep! Yksi elää. Jes, hyvä. Aaro. Kaksi elää. Yksi. 20 euro. Täysin nätille. Tule vielä. Vedäs nyt. Yksi enää. Hyvä. Aaro. Yksi. Kaksi. Kolme. Ysi. Kaksi vielä. Viimeinen. Hyvä. Sinne. Kolme vielä. Kaksi. Yksi. Kaksi vielä. Anna mennä nyt. Viimeinen. Hieno. Yes. Hyvä. Hyvä. Sitten me tehdään vielä. Me ei aloita nyt nössöle. Tää trapezius soutu. Se olikin tuttu. Elikkä sama asia tavalla mitä kulmasoudussa. Mutta nyt me viedään ne kyynelpäät sivulle. Tonne. Me ei nojata taakkepäin. Se on tulossa myöhemmin se taakkepäin nojaminen. Elikkä tankoon tuohon rintaan. Lavat yhteen rintakoholle ja pito. Nyt me pidetään. Pidetään. Ja me ei palauteta näin. Vaan me palautetaan tähän. Pito. Palautus. Heti kun sä huomaat, että sun lavat lähtee erkaneen, niin sä palautat ne.
Eli me aktivoidaan epäkästä. Nyt voidaan katsoa kilpaa, että kenen persestä jää eniten märkällä. Tossa on kans ihan kova tommonen musta alusta, mikä tossa, missä on noin yhteen päin päällä. Pitut. Me istutaan kovalla. Selvä. Aina kun kamera ei, niin sillä me käytetään tuolla pehmeä. Jep, sillä menee persi. Hartia linja hieman leveämpi. Nyt te teette sisäkierron. Tää on tämmönen kyrkät sivulle. Aika lailla mieluummin pystyssä, älkää näytä tänne päin. Pystyssä, älkää myöskin leukaa myöskään ylös. Leukava rinnassa. Pito. Lavat yhteen, rintapuolelle. Tää on Dorian Gatesin opettama liike. Tämä on kuusinkertainen, mistä ruuppia sen rakennettu. Et kukaan ei osaa, että turpaa kiinni, joo, niin jo tässä vaiheessa. Toi pito, mitä pidempään te pidätte, sen nopeammin te feilaatte. Jos te jätätte sen pidon pois, niin se te jaksatte tehdä miljoon toistoa. Ja jos se on tunturia kevyellä, pitäkää pidempään, niin se alkaa nopeasti painamaan. Kyynärpäät sinulle. Mistä suosittelet nyt ottaa kiinni? Näyttää aika hyvälle. Tarvitaan aika paljon toistoa. Korjataan sitten. Noja pieni pikku selvepäin. Anna siinä. Pito. Älä ikäsi suoraksi. Peto! Peto! Hyvä. Peto! Peto! Hyvä. Peto! Tänne näin. Pidä, pidä, pidä. Hyvä. Yes. Mennä! Palaa hitaammin. Jep! Just näin, just näin. Tänne näin. Hyvä. Anna vaan. Yes. Huomasitko, kun mä laitoin mun suoranet siihen, niin sä heti lukittanut ihan eri tavalla. Se niinku tsiu, sä vaan niinku vahas. Sä oot sit tiedät, kun niin joo. Tavan käs sitä. No, kyynettä sivulle ylöspäin. Vedetä, ei, sivulle tänne näin. Ja ylös, hyvä. Ja täällä. Peto. Peto. Kyynettä sivulle, peto. Kaksi vielä. Yksi. Hyvä, yes. Tähän penkki päätyy, maha kiinni näin. Meidät olette käytännössä niin kuin makuasennossa. Peukalot osoittaa toisiinsa, kädet suorana, leuka rintaan ja kädet pitkälle toisiinsa. Tonne. Ette vie tänne, koska tässä teidän selkälihaksista ottaa. Tonne, pitkälle. Eka on kevyemmälle. Eka. Peukot yhteen. Noin. Sit kädet suoraan vaan. Ja tänne sitä. Noin hyvä. Veto! Jatkuvaa. Sinne. Kädet pitkälle. Tavat pitkälle toisesta. Kolme. Kaksi. Yksi. Yes. Noin. Jatkuvaa kiinni. Ja vedät sen tähän sen, metalli tuon. Vedä nyt! Kolme, kaksi, yksi. Hieno, aina. Älä tee tällä. Ei tänne, vaan tonne. Okei? Tänne. Kiinni, tänne. Tänne, noin. Jees, sitten kolme, kaksi, yksi. Ja peistuu. Jep! Jep! Viisi jäällä, vedotaan voimaa. Ei, voima nyt. Kolme, kaksi, yksi. Jes, hienoa. Mm.
toisen edessä. Älä auta sinä ja älä hidasta sitä yhtäänkään. Nostat ylös vaan ja annat sen vapahdutuksen sulla alas. Nosta vaan. Ylös vaan. Kolmella. Kolme vielä. Kaksi. Yksi. Hyvä, jes. Kahteen mennään. Kaasi. Neli vielä. Avautti. Kolme. Kaksi. Yksi. Hyvä. Etu. Aula arvo. Kaksi. Yksi. Hieno. Yes. Sinä otsa. Kaksi. Hieno. Kolme. Neljä. Viisi. Kevyellä painoa täällä me toteutetaan, mutta tässä vaiheessa kaikki 60 kiloa voi painaa jonkin verran teille ylös. Kolme kohdusta. Ylös, soin! Noin! Hyöno! Ylös! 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 Ei nyt huomioida! Ei nyt saatana! Vedä nyt! Vedä! Yhdekkiä! Yhdekkiä! Ylös! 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 Se olisi hyvä! Hyvä! Kaverille! Ja... Välit! Ylös! Ylös! Yes! Ylös, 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 hieno. Ylös, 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 hieno. Vedä vaan! Voimaa nyt, voimaa! Vähän vähän! No niin, no niin. Katso painaa, Se on se nuori... Paino, se on se nuori veli, saatana se painaa. Se viisee kone, Kattokaa nyt! Tää on se syy, minkä takia kaikki vanhat naiset tykkää nuorista poista. Se vittu jaksaa painaa, vaikka kuinka hyytyä. On se jumalauta peto. En nyt tavoita homoiletta mitään, niin meillä on tommosia kymmenkiä, kun heitetään pohjalle. Lähdetään 20 päälle, tehdään yhdet säännöt vielä. Sitten ihan vaan hauiksi. Se hauis on niin paljon aktivoitunut, niin me kohdistetaan hauiksi. Ja sitten on aika vitun hyvä treeni. Pieni etukäden voi olla haukka, se on tehdä tässä näin. Yritetään tulla taakse. Mennä vaan! Jes! Hyvä! Tulee vielä yksi asti. Ylös asti. Yksi vielä tulee. Ylös! Ylös! Yksi vielä, yksi vielä, yksi vielä! Hyvä! Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi.
K, ylös nyt! Nosta ylös! Hyvä! Olkavat korkealle, olkavat korkealle! Yksi vielä ainakin tulee. Jees, yksi ainakin pystyy. Jees, on siinä. Istukaapas pojat siihen. Istukaa vaan maahan, te näette sit. Asia ykkönen. Kun me tehdään käsipainoa, me teemme kenellään aina maan vetovoimaa vastaan. Maan vetovoimaa vetää alas. Se ei vedä mihinkään vitu ylös alas sivun suuntaan, eikö se on aina alaspäin? Eli, milloin hauis aktivoituu? Hauis aktivoituu silloin, kun me koukistaa meidän kyynät päältä. Tää on hauiksen tehtävä tämä. Mikään tällainen ei ole hauiksen tehtävä. Eli kun me tehdään hauista, me halutaan tehdä tätä liikettä. Nytten, jos me tehdään maan vetovoima vastaan, ja meidän hauis on täällä yläasennossa, ja paino on tässä, niin se painaa meitä alaspäin. Se ei vedä meidän hauista auki. Eikä tässä on erittäin helppoa. Mä pystyn olla tälleen päivän. Vittu, voidaan laittaa kellokäyntiin. Mä oon vittu tässä päivän. Mut kattokaa tätä. Tässä mä oon minuutin. Vuorokaus. Minuutti. Ei hauista. Hauis. Eli milloin ja mitä me tehdään aina kuntosalilla? Me supistetaan lihasta, eli me lyhennetään meidän lihasta kuorma vastaan. Me ei mennä salitreenaaminen on mitään vitu joogaa. Me ei venytellä meidän lihaksia paino vastaan. Me voidaan pumpaten avata niitä ennen treeniä, niin kuin tehtiin. Mutta me mennään aina supistamaan niitä lihaksia. Me tehdään sitä lihaksesta lyhyt. Aktivoidaan, supistetaan sitä lihasta. Liikutetaan raajaa, nikamaita, niveltä. Kuormaa vastaan. Hauiksessa, tässä näin, me tehdään kuormaa vastaan tätä liikettä. Eli, pari pääpointtia. Me tuetaan meidän olkavarsi, jottei tätä liikettä tule. Sä et halua asettaa sun kyynelpäätä tähän, koska tää blokkaa sun liikkeen ja se myös jarruttaa tätä. Eikä me laitetaan meidän ojentaja tai olkavarsi tänne. Ja nyt me ei voida tehdä tätä liikettä, mutta me ei myöskään voida tehdä tälleen, koska nyt me aletaan liikuttaa. Kaikki muu liike pois, keskittyy tähän. Ja me halutaan tehdä silleen, kun meidän hauis on lyhyin ja aktivoituu eniten, lihaskasvun isoin tässä vaiheessa, niin meidän pitää huomioida se, ettei meidän kyynelresurssit ole tänne. Eli nyt se on koko ajan supistuksessa. Maan vetovoima pitää tätä koko ajan vetää. Tää rasittaa vitun paljon pitää pelkästään hauista tässä. Huomio, me ei myöskään tehdä samaa virta, mitä me yritettiin koko ajan eliminoida noissa selkäliikkeessä. Ei me päästä sitä suoraan vapaaksi, koska ei tässäkään ole mitään rastusta meidän hauiksi. Ja kyseessä on time under tension. Mitä enemmän aikaa meidän lihas on tämän tension alla, koska se ei pääse lepäämään missä vaiheessa, se ei pääse lepäämään yläasennossa eikä alasennossa, niin käytännössä meidän toistuvakaan ei ole niin suurta merkitystä, koska se rasittuu ihan joka sekuntiin. Me mietitään enemmän niin kuin aikaa kuin toistoja. Noin. Aika helppoa. Eli useasti mietin pakko se toistaa, ja sitten se alkaa olla tällaista vitun heilumista, ja sitten kaikki on vittu narut roikkuu hiossa. Sitten ihmetään, miksi mun haluaisit kasvaa. Kaikki se vitun säätäminen pois keskittyy sen lihaksen funktioon, eli työtehtävään. Ja sitten ottaa semmoisen hyvän feng shui-tilan päälle. Voi vaikka ihailla sitä muskelia. Sitä muskelia voi koko ajan jännittää. Miettikää, että tässä on vitusti naisia, kiimaisia naisia tällä salilla ja sä voit näyttää sun muskelia. Sä jännität sitä muskelia myös tässä vaiheessa, etkä päästä löysäksi. Tässä koko ajan pidät varmana huoleen siitä, että jos ne vilkaisee sekunnin jälkeen, niin sen muskeli näyttää isolle. Ja sit sä saat pillua. Näin. Okei, lähdetään kokeillaan. Hyvä, no niin. Jep. Täydellistä. Sitten se yläasennossa pidä hetken. Kato 3 sekuntia. 1, 2, 3. Jännitä sitä hauista koko ajan siellä. Jep. 1, 2, 3. Jep. Vedä nyt. 1, 2, 3. Sinne mennään. Jep. 1, 2, 3. Mennä. 1, 2. Pidä nyt. Pidä itse. Taistele nytteen. Sitten hitaasti, happee. Voimaa, mennä ylös. Pidä. Jarruta. Happee. Ja mennään. Jarruta. Hyvä, käden vaihto. Pidä. Jarru. Happi. Voimaa nyt, saatana. Mennä ylös vaan. Jarruta. Viimeinen happi. Ylös. Pidä. Jarru, hyvä. Se oli siinä. Yes. Hyvä jarru. Ylös.
Sinne, hyvä, noin. Jarru. Ylös. Hyvä. Nyt on 3 sekunnin pitoja. 1, 2, 3, jarruta. Eli se kallas 3 sekunnin pitoja. 1, 2, 3, ylös. 1, 2, 3, ykkönen. 3 sekuntia ylhäällä, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, Jarruta itse. Mitä itse jarruttaa? En mä ala tässä tekemään sulle töitä. Jarruja. Sitten unohdetaan pitoa, keskitä jarrutukseen. Ylös. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Sieltä on 15 vauhdilla. Ylös. 1, 2, 3 vielä. 2, 1. Hyvä. Pidä se. Pidä. Jarru, hyvä. Voima! Ja nyt tässä täällä. Tää rentona. Ja sitten täällä. Ylös. Noin. Tää rentona. Sieltä. Ja sitten tonne. Jep. 2 vielä. 1. Sitten tää 5 nopeaa. Voimaa. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Pidä jännitä. Kun se nostaa sinulle, se jännitä. Ajattelet, että sä haluat flexoa kaiken YouTube-ihmiseltä. Näytä sitä tuossa palaa. Näytä jännitä sitä vittu palaa. Näytä, jännitä. Kaikki vittu kattoo sun kättä, ymmärrät sä. Näytä niille se palaa. Äläkä päästä kättä ihan suoraksi asti. Pidä. Jarrua. Happe. Voimaa nyt saatana. Vedä. Just näin. Jännitä sitä palaa. Näytä se jännitä. Pidä kovana se palaa. Vedä! Ylös! Jarru! Yes! Hyvä! Se oli kyllä hyvä sarja. Supistää nämä järviä. Sinne niin. Sitten mennään. Voimalla vaan! Pidä vaan. Hyvä. Mennään. Pidä. Anna sitä täristä. Pidä siellä. Jarrua hitaasti. Ja mennään. Pidä vaan. Jarrua. Mennään. Hyvä. Mennään. Pidä. Hyvä. Mennään. Hyvä. Hyvä. Okei, sit aletaan keskittymään heti mukana. Huila hetki. Hengitä. Sitten happee. Ja mennään. Hyvä. Sit otetaan 4 vielä. Hyvä. Sit tulee 3 vielä. 2, 1. Pidä, jarruta. Nyt jarrutetaan. Ollaan niin pitkään, sä oot pysytty. On niin pitkään, kun sä voit saada. Jos sä jaksit olla minuutin, niin oot minuutin. Älä luovuta vielä. No niin, ylös asti. Taistele. Nosta ylös asti. Pidä siellä. Jäännitä sitä haukussa. Taistele. Älä luovuta. Taistele nytte. Asennetta nytte. Kama. Pysy. Ei paina mitään. Okei, se on siinä. Hyvä. Me yritin vähän kokeilla eri juttu sulle, koska mä havaitsin, että sulla on hirveä staattinen pito, että sä jaksat. Niin kun mä huomasin, että tuossa taljossa sä jaksoit pitää. Sulla on erilaista voimakapasiteettia kuin Eetulla. Niin siksi sun hauis toimikas eri tavalla. Mut sit sulla se positiivinen voimatuotto oli huomattavasti suhteessa heikompaa sen negatiivisen. Mm. Ja sit sä aloit niinku kouluttaa olkapäällä. Niin just kun sä treenat hauista, niin ajattelet sitä avaamista ja sulkemista. Älä ajattele, että se tulee ylös, koska sitten helposti teet tätä liikettä pikkusen. Eikä sä haluut edesauttaa sun olkapäällä pikkusen siinä. Mut sit sulla on forehootin vahva pito, että sä pitää, sulla on ollut sit kamppailu taustat tai jostain sieltä, että sä jaksat tavallaan staattisesti pitää, mutta sit kun sun pitää supistaa sitä lihasta, niin se ei ole yhtä vahva sen staattisen pitoon. Mut toi on ihan hyvä asia, vaan sä jaksat jännittää paremmin ja sun hermosto on varmasti parempi, kun sä osaat niinku staattista voimaa tuottaa paljon. Se oli hyvä. Yeah boy. Treenit tehty. Äijät oppii uusia kikkoja, toivottavasti myöskin te. Ja sinä mennään grillaamaan. Ja barbecue time. Siellä on hyvä määrä lihaa grillissä. Hieman vajaammalla miehityksellä tänään grillataan. Tämä on hieman vajaa.
onko älyllisesti vajaammalla vai? Joo. Mutta osa ihmisistä jäi kommuniin. Me lähdetään huomenna Elmon kanssa reissuun, niin Elmo sanoi, että se jää kommuniin lepäämään. Ja Riku on kanssa jäi nukkumaan sinne, kun silloin aikana herätys tulee olemaan. Mutta illalla on tässä ja nautitaan illasta. Ja sitten varmaan iltasadun pariin. Iltasatu ja iltaopetukset. Häh? Olisiko silloin niin? Kyllä. Se voi kertoa iltasadun tämän viinipullon jälkeen. Okay. Lähtee varmaan monta kisatua siinä vaiheessa. Annina kävi ostamassa viinitilatohan viiniä. Mutta okei. Mä kerron teille tähän iltasadun nytten. Elikkä mies meni kirkkoon ripittäytymään. Ja hän kertoi papille, että hänellä oli melkein suhde toisen naisen kanssa. Ja pappi kysyi, että mitä tarkoitat, että sinulla oli melkein suhde toisen naisen kanssa. Ja mies tähän vastasi, että minä riisuudun naisen kanssa ja hinkkasimme kehoamme yhteen, mutta en laittanut vehjettäni hänen sisään. Pappi kyllä sanoi, että tuo on kyllä sama asia kuin pettäminen. Sinulla on ollut suhde toisen naisen kanssa. Ja sinun täytyy nytten sanoa 5 rukousta sekä lahjoittaa 50 euroa köyhien lahjoituslaatikkoon, joka on tuossa rippikopin ulkopuolella. Mies sanoi rukouksensa ja tämän jälkeen käveli köyhien lahjoituslaatikolle ja oli siinä hetken aikaa, mutta ei laittanut rahaa sisään. Pappi huomasi tämän toki ja sanoi, hei, mä huomasin ton. Miksi et laittanut 50 euroa lahjoituskoriin? Tähän mies vastasi, että en laittanut rahaa laatikon sisään, mutta hinkkasin sitä 50 euroa laatikon ulkopuolella, koska se on sinun mielestäsi sama asia kuin laittaisi sisään. Hyvää yöntä.